Noora Räty on menestynein naisjääkiekon maalivahtimme. Hänen taitotasonsa on niin kova, että hän on pelannut Suomessa aikoinaan sekä miesten että naisten joukkueissa. Espoon Bluesin kasvatin Nooran meriittilista on kova. Mestaruuksia kun on kertynyt niin Suomesta, Venäjältä, Kiinasta kuin USA:stakin, Minnesotasta. Hän on osallistunut peräti 4 olympialaisiin ja hänet on valittu lukuisia kertoja eri tähdistökentällisiin. Olet ollut nainen miesten maailmassa. Mutta kyllä se on lähtenyt ihan pienestä, että mä oon se, että äiti by the way, että haluan pelaa poikien kanssa ja mennään HL ja haluan olla kuin Teemu Selänne. Ja, niin kuin. Mitä, missä, milloin sun kipinä jääkiekkoon syttyi? No olin mä varmaan jo 3 vanha, kun mä halusin alkaa pelaa, mutta mun isä valmis mun veljen joukko, että veli on mua 3 vanhempi, niin sitten oltiin aina äidin kanssa hallilla ja en mä sitten. Oli hiukan tuota energiaa lapsena, niin halunnut vaan katsoa vierestä, niin sitten mä aloin kinua, että mä haluan jääkiekkokouluun, ja mä olin 4, niin sitten alkoi jäähongas Espoossa 89 oma kiekkokoulu ja sinne heti mukaan. Vanhemmat ehkä voinut ajatella, että no, et ei se ehkä ole ihan perinteinen tyttöjen laji niin kuin vuonna mitä 92, niin aika harva tyttö harrasti jääkiekkoa silloin, että mä olin kuitenkin ainoa sitten tyttö siellä kiekkokoulussa, mutta ei se niin kuin eihän mulle sitä sanonut, että he enemmänkin niinku tuki, että sinne vaan. Ja ne näki varmasti, kuinka paljon mulla oli sitä intohimoa ja kuinka hauskaa mulla oli. Ja aina niinku hymysuissa tuli hallilta ja meni hallille, niin ei tietysti sit halunnut ottaa sitä poiskaan mun elämästä. Et siitä kyllä niinku isot pointsit, että ei ikinä ole niinku hidastanut mua. Mä olin ihan semmoinen poikatyttö, että moni varmaan olisi tiennytkään, että mä olin niinku oikeasti tyttö. Et se meni aina sit siihen, että kun joku katsoi musta huusi, että hyvä Nooro, niin vastustajan vanhemmat olivat, että mitä, onko niitä tyttö maalissa? Kun läheni teini-ikään, siinä vaiheessa mulla tuli semmoinen pieni kriisi ja sitten mä olin äidessä, että mä haluan mennä niin tyttöjen joukkueeseen pelaamaan. Sitten mä kävin 1 treenit kokeilemaan ja en nyt halua, että tämä kuulostaa mitenkään pahalta, mutta mä totesin äidille, mä olin ehkä 13 niiden treenien jälkeen, että ei enää ikinä, menen takaisin poikiin. Siellä saa haastaa itsensä ja ne on tosi kilpailuisia, mä oon niin kilpailullinen, niin se mun kilpailullisuus ei oikein ikinä sopinut niin kuin koulun liikuntatunneille tai tyttöjoukkueeseen. Hyvin nopeasti yläasteella tuli kun pääsi maajoukkueeseen, että haluan pelaa yliopistossa, haluan stipendin ja sieltä se stipendi tuli. Ja nuorena myös totesin, että haluan pelaa olympialaisissa ja olen pelannut olympialaisissa ja MM-kisoissa. Ja, niin kuin, aina mitä mä oon tavallaan äidille sanonut niin sitten, tai iskelle, niin kyllä se on niin kuin tullut toteen. Ja muistan myös hyvän tapahtuman, kun 2000, oliko se 2002, kun Heili Vikkenhaisen pelasi Mestistä Salamissa. Joo, Salamissa Kirkkonummella. Katoi Yle urheilu-uutisia, niin oli äiti paito, vei minäkin pelaan Mestiksessä. Ja siellähän pelasi sitten 2014 olympiasten jälkeen. Et kyllä minusta yleensä niin kuin sanoi jotain, että näin mä teen, niin sitten se myös niin kuin on tapahtunut. Tietysti paljon myös epäonnistumisia ollut matkan varrella, mutta niin kuin, niistä on saatu vaan lisää voimaa.